Mä oon Tanne Tammimies kotona Suomessa-hankkeesta, jossa mä työskentelen aluekoordinaattorina Pohjois-Pohjanmaalla ja Kainuussa. Kotona Suomessa-hanke tilasi Taloustutkimus Oy:ltä selvityksen työnantajien näkemyksistä maahanmuuttajien rekrytoinnista, ja siinä nousi esiin suomen kielen taitoon liittyvät vaatimukset työnantajien suunnalta. Ja toisaalta toisessa selvityksessä, jossa kysyttiin kotoutumiskoulutuksen loppuvaiheessa olevilta asiakkailta, millaisina he ovat kokeneet lakisääteiset kotoutumispalvelut, vastaajat nosti itse esiin vahvasti suomen kielen suuren roolin, esimerkiksi siinä, kuinka helppoa Suomeen asettuminen on. Näiden selvitysten tulokset ja mun oma tausta suomen kielen opettajana johti siihen, että mä ryhdyin yhdessä Oulun yliopiston asiantuntijoiden kanssa suunnittelemaan videosarjaa, jossa käsitellään suomen kieltä. Tämä videosarja tehdään kolmen hankkeen yhteistyönä. Kotona Suomessa, kielen avulla osalliseksi ja kielellinen ja ei-kielellinen vuorovaikutus monikulttuurisessa arjessa. Näitä videoita ei ole suunnattu toisille suomen kielen ammattilaisille tai suomen kielen opettajille tai muille, joille kielitaitoasiat, monikielisyys ja kielitaidon arviointi ovat ihan selvää kauraa, vaan ihan kaikille muille. Tässä ensimmäisessä videossa on asiantuntijana yliopisto-opettaja Sisko Brunni Oulun yliopiston Suomi toisena ja vieraan kielen oppiaineesta. Ja hän keskustelee mun kanssa siitä, mitä ylipäätään tarkoitetaan kielitaidolla, suomen kielen taidolla, ja miten kuka tahansa meistä voi edistää suomen kielen oppijan kielitaidon kehittymistä. Toisessa videossa yliopiston lehtori Maria Frick Oulun yliopiston kielten ja kirjallisuuden tutkimusyksiköstä kielellinen ja ei-kielellinen vuorovaikutus monikulttuurisessa arjessa -hankkeesta puhuu monikielisyydestä ja vastaa yleisiin kysymyksiin siitä. Kolmannessa videossa kielitaidon arvioija ja suomen kielen opettaja Tuomo Polo Oulun aikuislukiosta ja ryhmä kielen oppijoita havainnollistavat lisää kielitaidon kuvaamiseen käytettäviä taitotasoja ja kielitaidon arviointia. Sisko, mennäänkö sitten tämän videon aiheeseen? Vai. Eli kertoisitko tähän alkuun vähän suomen kielestä? Onko suomen kieltä vaikea oppia tai onko sitä helppo oppia? No, ei voi oikein sanoa, että suomen kieli tai ylipäätään mikään kieli olisi vaikea tai helppo. Koska se vaikeus ja helppous on aina suhteellista ja se on yksilön itsensä kokemus. Jo 60-luvulla suomen kielen professori Lauri Hakulinen sanoi, että ei pidä kysyä, mikä kieli on vaikea, vaan pitää kysyä, kenen on vaikea tai helppo oppia kieltä. Kyse on siis yksilön tuntemuksesta ja tähän oppimisen helppouteen ja vaikeuteen vaikuttavia tekijöitä on koko joukko. Ensinnäkin oppijan persoonaan liittyviä tekijöitä, esimerkiksi kielellinen lahjakkuus ja muisti. Motivaatio on erittäin tärkeä tekijä, henkilön koulutustausta ja kokemukset kielen oppimisesta. Samoin lähtökieli voi vaikuttaa. Eli vironkielisen on huomattavasti helpompi oppia suomen kieltä kuin jonkun toisen, joka ei puhu suomen lähisukukieltä. Lisäksi on ulkoisia oppimisympäristöön ja olosuhteisiin liittyviä tekijöitä. Mutta sitten siihen suomen kieleen. Jos suurelta joukolta eri taustaisia suomen oppijoita kysytään, niin tokihan sieltä nousee joitakin seikkoja esille. Helpoiksi piirteiksi suomen kielessä sanotaan usein yksi kirjain, yksi ääneperiaatetta ja ylipäätään sitä, että suomen kieliä äänetään samalla tavalla kuin kirjoitetaan. Helpottaviksi asioiksi sanotaan myös sitä, että suomen kielessä ei ole sukuja, niin kuin esimerkiksi Ruotsissa on en ja et, ja Saksassa der, die, das. Meillä ei ole artikkeleita, meillä ei ole epämääräisiä ja määräisiä muotoja, ja lisäksi meillä on vain yksi hän. Oppijat myös näkevät, että kaiken kaikkiaan suomi on aika looginen ja säännöllinen kieli. Tämä vasemmanpuoleinen kolmio kuvaa suomea ja sitä, että suomi on aluksi aika vaikea, koska on aika paljon semmoisia seikkoja, jotka täytyy muistaa ja ottaa haltuun heti alkuvaiheessa. Mutta sitten pikkuhiljaa se prosessi helpottuu, koska kaikki uusi rakentuu aina sen vanhan päälle. Englannissa taas on helppo päästä alkuun, mutta sitten kielitaidon haltuunotto muuttuukin vaikeammaksi. No,
Vaikeiksi asioiksi suomen kielessä nostetaan usein suomen kielen sijamuotojen runsaus ja ylipäätään sijavalinta, vaikkapa tämä luen kirjaa, luen kirjan, lue kirja. Suomessa on myös pitkiä sanoja, joihin on ympätty paljon asiasisältöä. Esimerkiksi kirjastoissammekin kohan. Siinä on ensin kirja, sitten siinä on johdin sto, joka kertoo, että kyseessä on paikka, jossa on paljon kirjoja. Sitten on monikosta kertova i, sitten on paikan sija sa, joka kertoo, että olemme nyt juuri tässä kyseisessä paikassa. MME kertoo, että kyse on meidän kirjastostamme. Kin liitepartikkelilla ilmaistaan myös. Ko kertoo, että kyseessä on kysymys. Ja lopussa on sitten vielä tuo han, joka luo jonkinlaisen epäilyksen koko asian suhteen. Lisäksi vaikeaa on se, että sanoja taivutettaessa vartalossa tapahtuu paljon äänenvaihteluita, niin kuin susi, suden, suteena, sutta. Ja liki aina mainitaan myös se, että suomen puhe- ja kirjakieli eroavat toisistaan. Suomessa käytetään paljon murteita ja puhekielisyyksiä. No, nyt kun tiedetään suomen kielen ominaisuuksista, niin sä voisit seuraavaksi kertoa, että mitä kielitaito on tai mitä siihen kuuluu. Jos joku puhuu hyvin suomea, niin tarkoittaako se sitä, että hänellä on hyvä kielitaito? No, puhuminen on tosi tärkeä kielitaidon osa-alue, koska sehän me yleensä ensimmäisenä havaitaan, sen avulla hoidetaan asioita, sen avulla kommunikoidaan. Puhuminen on kuitenkin vain yksi osa-alue, on myös muita. No, puhuminen on tuottamistaito, ja toinen tuottamistaito on kirjoittaminen, joka ei välttämättä ollenkaan korreloi puhumistaidon kanssa. Eli jos joku puhuu hyvin suomea, niin se ei välttämättä kerro ollenkaan hänen kirjoittamistaidostaan. No, näiden tuottamistaitojen lisäksi on ymmärtämistaitoja. Puhumisen eräänlainen vastakappale ymmärtämistaitojen puolella on kuunteleminen, joka puolestaan aika hyvin sitten korreloi sen puhumistaidon kanssa. Kirjoittamisen vastine taas on lukeminen, eli yleensä puhutaan tekstin ymmärtämisestä. Useimmiten se hitaimmin kehittyvä osa-alue on kirjoittaminen. Tässä kämmenmallissa, jolla taitoja usein kuvataan, on vielä viideskin taito, sanasto ja rakenne, joka on merkitty peukaloksi. Ei ole sattumaa, että se on peukalo. Eli jos me nyt katsomme tätä kättä, niin meillä on täällä puhuminen, kirjoittaminen, lukeminen ja kuunteleminen. Ja sitten katsotaan tätä peukaloa, niin se yltää näihin kaikkiin muihin sormiin. Se kertoo siitä, että sanasto ja rakenne on mukana näissä kaikissa muissa kielitaidon osa-alueissa. Eli ei voi puhua, kirjoittaa, ymmärtää lukemaansa tai kuulemaansa ilman sanastoa ja rakennetta. Okei, kun tuossa oli nyt se peukalo, eli sanasto ja rakenne, eli kielioppi. Tarkoittaako siis se, että jos osaa paljon sanoja ja hallitsee kieliopin, niin sitten että kielitaito on hyvä? Nuo sun mainitsemat sanasto ja rakenne, ja sen lisäksi ääntäminen ja oikein kirjoitus, niin ne ovat osa kielen osaamista. Eli tällaisen kieliopillisen hallinnan lisäksi kielen osaaminen pitää sisällään kuitenkin myös paljon muuta. Eli kieltä pitää osata käyttää sopivalla tavalla eri tilanteissa. Eli pitää tietää, milloin käytetään muodollista, milloin epämuodollista kieltä. Ja tietysti täytyy tietää myös se, että millaisia nämä eri variantit ovat. Lisäksi eri tekstilajeista täytyy olla käsitys. Täytyy tietää, millainen on kaverille lähetetty tekstari, minkälainen on työhakemus. Lisäksi tässä diassa on mainittu erittäin tärkeä kielenhallintaan liittyvä seikka, eli kyky selvitä ongelmatilanteessa. Eli mitä tehdä silloin, kun ei muista sanaa tai ei tiedä, miten asia ilmaistaa? Meillä on todella paljon keinoja saada asiamme hoidettua ilman täsmällisiä kielellisiä ilmauksia. Voimme käyttää ilmeitä, eleitä, kiertoilmauksia, pyytää apua, käyttää muita kieliä. Ja kaikki tämäkin on osa kielenhallintaa. Tässä on käynyt jo ilmi, että tämä kielitaito on aika laaja juttu, mutta mä haluaisin vielä jatkaa siitä vähän lisää. Entä jos tekee virheen? Jos mä valitsen väärän sanan tai mä kömmähän kieliopin kohdalla, niin onko mun kielitaito sitten huono? No, sekään ei ole ihan niin yksinkertainen juttu. Eli
tämmöinen virheettömyys eli tarkkuus on yksi kielen hallinnan osa-alueista. Mutta mietitäänpä tilannetta, että mä käytän tämmöisiä yksinkertaisia virkkeitä. Minä olen sisko, minä asun Oulussa, minä olen opettaja. Eli mä voin tehdä sen täysin virheettömästi, mutta se ei kuitenkaan suoraan kerro, että mun kielitaito olisi erityisen hyvä. Eli kielitaitoa mitattaessa katsotaan myös kompleksisuutta, eli kielen monipuolisuutta ja erilaisten ja monimutkaisten rakenteiden käyttöä. Ja lisäksi myös sujuvuutta, eli sitä, kuinka helppoa kommunikointi on. No, me ollaan molemmat opettajia ja me on opetettu suomea erikielisille oppijoille. Tarvitaanko meitä opettajia oikeastaan kielen oppimiseen? Lapsetkin oppii kielen ilman, että heitä tarvitsee välttämättä siinä opettaa. Eikö aikuisetkin voisi oppia ihan itse? Tai voiko kielitaidon oppia vaan menemällä töihin? No, aikuisen ja lapsen kielioppimista ei voi aivan verrata toisiinsa. Ensinnäkin lapsilla on aivan loputtomasti aikaa. Ja yleensä aikuiset haluaa oppia sen kielen suhteellisen nopeasti. Lisäksi aikuisella on aina jokin kieli taustalla, jonka yhteydessä ja yhteyteen se uusi kieli opitaan. Ja se voi helpottaa tai haitata sitä kielen oppimisprosessia. Kielen voi ottaa haltuun hyvin monella tavalla ja se tuloskin voi olla aika monenlainen. Omaksumalla, eli kieltä käyttämällä, saavutetaan usein oikeinkin hyvät kommunikointitaidot. Mutta tämmöisessä omaehtoisessa oppimisessa voi eteen kuitenkin tulla sellainen ongelma, että se kielitaito jämähtää jollekin tasolle. Hyvin usein se jämähtää semmoiselle tasolle, jolla kielellä jo niin kuin tullaan toimeen suhteellisen hyvin. No, jos taas puhutaan oppimisesta, joka voi tapahtua vaikka koulussa tai koulutuksessa tai vaikka omaehtoisestikin, niin on sekin aina kielen käyttäjään, oppijaan liittyvä prosessi. Eli opettaja ja opetus ei voi hallita sitä prosessia. Opetuksen tehtävä on kuitenkin tärkeä, sillä se tukee, jäsentää ja nopeuttaa tätä prosessia. Sitten siitä työpaikasta. Eli on tosiaan siitä, että kielen oppiminen edellyttää yleensä kielen käyttöä oikeissa ja autenttisissa tilanteissa. Eli siellä vasta se todellinen kunkin ihmisen tarvitsema kielitaito pääsee kehittymään. Ja yksi tällainen paikka, jossa kieli kehittyy, on työpaikka. Kaikilla ammattialoilla on omat tapansa käyttää kieltä. Käyttötilanteet vaihtelevat. Kaikki aloilla on omat sanastonsa ja tapansa puhua. Ja kaikkia niitä ei millään voida opettaa kielikursseilla. Ammatillisen kielitaidon kehityksessä keskeisessä asemassa onkin työyhteisö. Ideaalitapauksessa työnantaja voi myös tukea ammatillisen kielitaidon kehitystä tarjoamalla vaikka kielikursseja. Mutta on myös näyttöä siitä, että yrityskin voi hyötyä siitä, että yhteisössä on erilaisia ihmisiä. On tutkittu, että mitä suurempi se erilaisten ihmisten kirjo on, sitä suurempi sen hyötykin on. Ja näistä asioista voi lukea vaikkapa tuolta McKinsey-raportista, johon tuossa diassa on osoite. Mutta nyt kun päästiin tähän työpaikkakontekstiin, niin jatketaanpa siitä. Yleensä työpaikoilla vaaditaan kielitaitotaso B1.1, joka on jo aika hyvä kielitaito. Lisäksi mä oon nähnyt aika paljon semmoisia työpaikkailmoituksia, joissa vaaditaan natiivin kaltainen kielitaitotaso. Miten meidän näihin asioihin pitäisi suhtautua? Niin kuin sä sanoitkin, niin näissä työpaikkailmoituksissa määritellään sitä vaadittavaa kielitaitoa ja paljon näkee esimerkiksi ilmoituksia työpaikasta, jossa edellytetään sujuvaa suomen kielen taitoa tai natiivin kaltaista kielitaitoa. Mä itse toivoisin, että se vaadittava kielitaito voitaisiin tosiaan määritellä tarkemmin, niin kuin sanoinkin, ja sen työtehtävän mukaan. Sujuva on melko epämääräinen kuvaus vaadittavasta kielitaidosta, ja sen määrittely, mitä se sujuva on, riippuu aika paljon siitä, että missä kontekstissa puhutaan ja kuka puhuu. Mun käsitys sujuvasta voi olla erilainen kuin sun. Natiivin kaltaisen kielitaidon vaatiminen taas voisi sanoa, että on useimmiten vähän yliampuva vaatimus työssä. Ja siitäkin voi kysyä, että mitä sillä oikeastaan tarkoitetaan. Meitä natiiveja kielenpuhujia on monenlaisia, eikä ole olemassa yhtä tietynlaista natiivikielen taitoa, jota sitten joltakin voitaisiin vaatia. Rekrytoinnissa kielitaitoa tietysti perustellaan työyhteisön tarpeilla, asiakkaiden tarpeilla,
työturvallisuustekijöillä, mitkä tietysti täytyy ottaa huomioon ja ihan ymmärrettävästi. Se on rekrytoijan näkökulmasta helppoa, että rima laitetaan korkeaksi tai määritellään väljästi. Mutta toisaalta silloin voi käydä niin, että se oikea osaaminen jää piiloon näiden kielitaitoasioiden taakse. Työtehtävän oikea hakija ei välttämättä hae paikkaa, koska tietää, että ei ole natiivi, suomen kielen puhuja. Tai vaikka hakiskin, niin sitä muuta osaamista ei välttämättä tule selvitettyä, kun sen hylkäyksen voi tehdä sen kielen perusteella. Joskus kuitenkin on niinkin, että huippuammattitaito kompensoi ehkä vähän puutteellista kielitaitoa. No, aiemmin meillä oli puhetta, että työyhteisöllä on suuri merkitys ammatillisen kielitaidon kehityksessä. Siellä mä mainitsin, että työnantaja voisi tehdä jotakin, vaikka tarjota kielikurssia tai jotakin muuta. Mutta miten sitten me kaikki, ihan työtovereina, ystävinä, tuttavina, satunnaisina puhekumppaneina, voitaisiin tukea oppijoita tässä asiassa? Tämä onkin tärkeä kysymys. Mä oon itse opettajana kuullut monesti, kun suomen kielen oppijat valittaa, että täällä on vaikea päästä harjoittelemaan suomen kieltä, koska kaikki puhuu heti englantia, kun ne huomaa, että ei puhu suomea äidinkielenä. Ja koska monet suomalaiset osaa englantia, ja on hienoa, että me ollaan valmiita käyttämään englantia ja muita kieliä, joita me osataan, mikä voi olla välillä tarpeen, mutta olisi hienoa, että se ei ole automaatio, vaan kielenkäyttötilanteessa voisi selvittää yhdessä, että millä kielellä on tarkoituksenmukaisinta toimia. Ja sellaisiin kielenkäyttötilanteisiin, jossa on mukana suomen kielen oppija, semmoinen hyvä kaava voisi olla tämmöinen 4K:n sääntö. Kuuntelu, kärsivällisyys, kysyminen ja korjaaminen. Eli ohjeena voisi olla, että kuuntele rauhassa ja anna toisen muotoilla se, mitä se haluaa sanoa. Älä hermostu, jos yhteinen ymmärrys ei synny heti. Ja tätä kärsivällisyyttä on hyvä olla myös sitä kohtaan, että keskustossa voi olla hetkiä, jolloin on epävarmuutta siitä, että ymmärränkö mä tai ymmärretäänkö mua. Kysy puhekumppanilta, ymmärtääkö hän, tarviiko toistoa tai muuta tukea keskustelutilanteessa. Korjaa mahdolliset väärinymmärrykset heti niin, että se keskustelu jatkuu oikeaan suuntaan. Ja voi myös varmistaa, että voiko korjata sen puhekumppanin kieltä. Omasta kielenkäytöstä on hyvä olla tietoinen, mutta sitä ei tarvitse ihan valtavasti muokata. Rauhallisesti puhuttu, tavallinen puhekieli on parempi kuin kirjakieli. Sanoja on hyvä olla valmis selittämään tai vaihtamaan helpommiksi. Selkokeskus on julkaissut aivan erinomaisen vinkkilistan selkokielen puhumisesta. Ja siihen on linkki myös tuossa diasetissä. Ja sen lisäksi on myös hyvä muistaa, että muitakin kieliä voi käyttää apuna. Keskustelu voi onnistua oikein hyvin monikielisestikin. Ja ehkä vielä tähän loppuun sellainen toive, että yritettäisiin kaikki lisätä tätä ymmärrystä kielitaidosta ja kielestä yhdessä. Eli kun esimerkiksi rekrytoijana mä ymmärrän paremmin kielioppimisen prosessia ja sitä, mitä kielitaito on, niin mä voin määritellä paremmin työssä tarvittavan kielitaidon ja ehkä sitten saan myös parempia hakijoita. Ja henkilökohtaisesti mä haluan rohkaista kaikkien kielten käyttöön, avoimeen keskusteluun kielitaidosta ja semmoiseen mutkattomaan suhtautumiseen tähän ilmiöön.